Cause it's over. Yeah. Ciao, meikäläinen, ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos et ole addannut mua vielä Snapissa, niin tässä löytyy teille Snap-koodi ja nimi nytten näytöllä. Ja hei, kenen kanssa me kuvaillaan Hunger Gamesia tänään? Minu. Kuka sinä olla? Karri. Karri PLT. Eli tosiaan Karrin kanssa kuvaillaan Hunger Gamesia tänään. Hei, mulla on sulle ase, auta. Täällä on ihminen! Missä on? Tässä. Ota ase. Tapata ihminen. Pommita sitä knaitella. Komboja. Correct. Mulla on sulla housut. Onko? Tossa. Joo. Hei. Mitä sulle, Kari, kuuluu? Ihan hyvä. Okei, kannattaako etsi Discord-servolle joilta? Kyllä. Kyllä. No niin, siinä kuulitte. Eli Discordin serverin linkki löytyy tosiaan descriptionista tuosta alhaalta. Ja sinne pystyy joinille kuka vaan. Eli te voitte vaikka laittaa sitä linkkejä kavereille ja pyytää niitäkin joinaamaan. Hehe, eikö niin, Karri? Joo. Joo. Hirveän tylsistä näiltä kuulosta. Hei, 75 pokkia. Mennäänkö piäkseen ihmisiä? Joo. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Hei, tossa! Mä saan ulkona. Sä oot sisällä! Ei! Nyt se tapas. Se ei yrittänyt edes lyö mua, mutta kuitenkin. Kuulostit hirveen vaivaantuneen. Hei, 86 pokkeja, Worthy Douglas, tänne päin. Hei, se tappoi jonkun. Sillä on enchantattu miekko. Nice. Saadaan se. Hei, sillä on hevonen. No se ei oo nice. Hyvä. Knaittaa hevonen. Ohohoho! Rekt. Hei, on heitäkö jotain kamaa? Onks sulla tingeli? Ei, mutta otat tommonen. Sä voit sen entsottaa. Joo. Ja mulla on nyt yksi timunge. Hei, mä sain Bobin. Onks sulla sienisoppaa yhtään? Ei. Ota arveta. Arveta, heitä arveta. Niitä on niin paljon, että huijakka. Ei vitsi, mä en muista enää. Onks sulla yhtään innen flinttiä? On. Heitä flintitkin. Ja kaikki siis arvintekovälineet suoraan vaan. Eli kepit ja höyhenet, jos on. On tossa tollasia. Nättiin, me saadaan ihan homoja näitä. Käydäänkö enchanttaa meidän Bovi? Aha. Onks sulla mulle muuten Bovi? Ei. Eiks ne flintteja niin kautta? Hei, mä löysin kompassin. Mut hei, käydään enchanttaakin. Ei, mä hävitin sen mun kivimiakan. Hetkinen. Se on muutenkin täällä. Se metsä tuossa paikkaa. Joo, mut kato, kun siellä oli se yksi paikka, missä me käytiin ekan. Mm. Me voin vielä käydä sieltä. Joo, mennään sinne enchanttaus paikalla äkkiä, ennen kuin pimeä tulee ja se on tulossa jo. Eli meidän pitää olla nopeita. Onko siellä ylhäältä joku? Ei. Ei. Patsin mä. 119 paikkaa. Lähillä. Eikö täällä oikeesti mitään armori? En sotii. Projectile prottu. Yes. Sä oot siinä. Miinus 11. Mä saan prottu kakkosen mun chestplate just. Yhdellä enchant levelillä. Se on tuolla päin jossa. Mä menin vähän tänne. Mene tälle päin. Oota. Miten se... Kai se näkyy kohta. Se on jonnekin tänne päin, koska toi Ender Dragon näkyy just. Joo, hei, oota. 86, hetkinen. Joo, se on oikealle. Niin, no se on täällä se yksi iso homo paikka. Hyvin selitetty. Okei. Okay. Tässä sen pitää. Eikö hetkinen, eihän nää aina samat suplipaikat. Eikö? Ei.
Missäköhän se on? Joo. Mikä se oli? Minus 110. Se on mennyt. Ei mulla yhtään siellä. Hei, mä voin katsoa tästä. 99 blokkeja. Onkohan se siellä supleili? Eikö se on tänne päin karri kuule? No mennään tänne silti. Ei, kun ei sieltä tänne, mitään. Karri, tuu tänne. Joten tota, hei, missä, 96, eikö se on tänne suuntaan se? Se on tuolla. Täällä jossain oli superdroppi. Täällä kaksi ihmistä. Totta. No nyt mennään piäksänne, Ja saadaan ne alas, ihan kevyesti. Ouch. Eka. Missä se yksi on? Siellä. Au, onks joku, oliks se häkin? En mä tiiä. Ei tuntu vaan, et se löi mua niinku sun läpi. Timo, onks ei sille tee mitään. Hei, tossa on housut mulle. Mä saan Iron housut. 118 blokkii tänne päin, niin löytyy ihmisiä. Slash tovereja. Mennään pieksen. Mennään pieksemään, Karri! Karri juostaa, mennään pieksemään kaikki. Kukaan ei saa elää enää. Okei. Okay. Koska siinä oli järkeä. Hei! Mitäköhän? Mun piti sanoa jotain. Mä en muista yhtään, mitä mun piti sanoa. Hei, no on tässä! Täällä on kaksi ihmistä. Täällä on kaksi ihmistä. Joo, mä oota, okei, okay, niille ei kovin hyviä kamoja, joita mä ehkä paremmin. Hei, ne on tiimiä tässä. Nice. Okei, okay, kevyesti meni yksi alas. Hello! Tää jätkä meinasi tulla fightaa mua, mut sit se kääntyi heti, kun sä näki sut. Se on niinku ihan millin päässä musta silloin. GG. Voi, voitettiin. Olla, se oli helppo. GG. Kiitti kun katsoit tän videon, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää peukut, tilatkaa kanavaa ja tykätkää tosiaan kaikista minun videoista, niin laittakaa kommenttia alas, mitä tykkäsitte tämän päivän videosta, ja hei, jos tätä kiinnostaa, te voitte addaa mut Snapissa @danets69, ja sitten Discord-serveri-linkki löytyy tosiaan alhaalta. Mulla ei oikeastaan oo muuta, joten se olisi seuraavaan videoon asti. Ciao!